olihan se alun perinkin niin, että oli varmaan aika pähkähullu ajatus, että hallitusohjelma olisi ollut valmis perjantaina vain 2 päivää ennen eurovaaleja. Kuka olisi ottanut sen riskin, että ikäviä uutisia repostellaan tuolla vaalikentillä 2 päivää? No, tulee sentään maakuntavaalit. Olisiko tässä käynyt niin, että Antti Rinne teki niin kuin toveri Deng Xiaoping muinoin? Sillä ei ole mitään väliä, minkä niminen se kissa on, kunhan se pyydystää hiiriä. Sitä yhtä kuntaa vielä etsitään, joka ensimmäisenä ilmoittautuisi alentamaan verojaan, kun tehtävät vähenevät. Sote-ratkaisun jälkeen onkin hyvä pitää 2 päivää vaalitaukoa. Tarkkaavainen katsoja pani merkille, että suuressa vaalikeskustelussa keskustan Juha Sipilä sanoi, että nyt hallitusneuvottelut ovat vasta alussa. Mitäpä jos kerrankin otettaisiin keskusta ihan tosissaan? Vanha vitsi on se, että kepu pettää aina, mutta siitä jalostetumpi versio on se, että kepu pettää aina ja erityisen pahasti se pettää silloin, kun ei petäkään, koska kukaan ei osaa siihen sillä kertaa varautua. Keskustalle on ollut erittäin kova paikka 700 miljoonan, jos se nyt edes mihinkään riittää, euron veronkorotukset, ja keskusta on turvautunut jo ulkopuoliseen asiantuntija-apuunkin. Keskustalle on erittäin kova paikka ottaa valtiovarainministeri pallisalkku haltuun. Valtiovarainministerillä on seuraavan 4 vuoden aikana kerrottavanaan ikäviä uutisia. Eli Juha Sipilä, hallitusneuvottelut ovat vasta alussa. Kun nyt ei aidosti tiedetä, miten kauan täällä Säätytalolla vielä oikein menee, on tietysti hyvä varautua kaikkiin mahdollisiin muihinkin vaihtoehtoihin. Sisäministeri Kai Mykkänenkin on nähty tässä Säätytalon edustalla lenkkeilijäksi naamioituneena. Valepuku onkin paikallaan, ettei käy niin kuin muinoin Tampereella. Siellä Tampereen Ilveksen valmentajaksi saattoi joutua, jos käveli väärään aikaan pikkutakki päällä jäähallin ohi.